Jaha, päivä. Eipä näe Mersua pihassa. Missä Mersu? Heikki Makes. Tiellähän se Mersu on. Tallis. Perhana. No joo, Mersuhan kävi tänään tosiaan sillä pajalla. Diagnoosia vähän tekivät. Männäkö tuhansia? Monia tuhansia, ykköstuhansia, satasia, mielenterveys. No se on mennyt varmaan jo, mutta. Sepä selvisi tänään, että mikä siinä on vika. Näin minä luulen ainakin. Joo, tosiaan eilen vähän jatkoin vielä omia tutkimuksia tämän kanssa ja vähän poissulkemaan sitä pahinta skenaariota siinä, että se tankki olisi sökönä. Että pitäisi se tankki uusata. Sitten se on 2 tonnia on se tankki. Siihen työt päälle. Useinhan niissä kanssa mennään se anturi, että se ei älyä mittailla, että mitä siellä tai paljonko siellä on. Ja. Tai pumppu mennään rikki tai mikä nyt mennääkin. Tai se lämmitin mennään rikki. Mutta kippasin tankkiin tosiaan 5 litraa ainetta ja ihan AdBlueta lisää. Ja kyllähän sillä taso nousi niin kuin sen pitää. Kyllä se mittoo ihan oikein. Että vähän jo itselle mielen raahoa eilessä iltana, että ei se ehkä tankki välttämättä sökönä ole. No nähdään tänään sitä testerillä olivat tutkinnan siinä ja diagnoosia tekivät siinä ja. Kyllähän se semmonen homma oli, että sehän se putki on rikki, mikä lähtee tuolta AdBlue-tankilta ja menee sinne pakoputkeenhan se sitä kusta suihkuttaa sinne. Että se on kappalainen. Tai sen vastus, eli siinä ei se lämmityspello, niin silloin se menee häiriön tuo järjestelmä, että se ei sinne sitä kusta kai tuu tokkaasti sinne putkistoon, kun sillä on vastuskappalainen. Tonneja, ei mene onnes tonneja. Olisiko 300 €? 250-300 €. Mitähän se olisi se osa ehkä. Se putki sinne kokonaisuudessa. Siihen toki töitä vähän piele, mutta 100 sillä selvittää. Aivan nokkoa kutittaa. Että no sinänsä sääkähyksillä piästi. Toki olisi toivonut, että Mersu olisi pelana ikuisia aikoja, ei ikinä olisi mitään vikkoa, mutta kyllähän se niin, että mitä uudempi aato, niin sitä, no en tiedä enemmän vikoja, mutta ainakin kalliimpia vikoja on mahdollista tulla. Vaan ainahan on mahdollisuus, että kaikki tuhoutuu. Mutta eipä siinä, ensi viikolla Mersu pajalle ja uusi putki sinne ja toivottaa, että nämä murheet olisi tältä ohi. Minähän sitä defrosto lömpillisen otin. Mulla sitä on tuossa nyt. Mutta en minä sitä tankkia ole vielä laittanut. Just ajattelin, että jos se tankki on sökönä, niin vittuipä minä sitä sinne laitan. Ja. Eikä tarvi nyt varmaan laittoakaan, kun keväthän tuo tullut ja pakkaset laahtuu. Mutta onpahan vasta suven varalle tuo lömpillinen sitä. Niin vähänhän se tuo defrosta juttu nyt on ehkä sitä harmota aluetta vielä, että kun eihän sillä ole niitä hyväksyntöjä tuolta Aaltovalmistajilta eikä varmaan mistään muualtakaan, mutta ammattikäytössähän se on sallittua jo. Testejähän ne on sillä paljon ajanneet ja mitä on ymmärtänyt, niin on ne testannut sitä jo henkilöaattoillakin aika paljon. Korjaamot sun muut, että mistä sitä nyt myyään, niin osahan myy pistää AdBlue lisää aineena. Eli jos paat puolet, niin sinähän saat sinne pakkasen kestävyyttä hyvästi, että sehän ei ole AdBlueta, kun se on muuta ainetta. Jos sitä haluaa testata ja ruppaa testailemaan, niin sitä on hyvä kokeilla tosiaan, että laittaa seoksena se AdBluen kanssa ja sillä tappoo pelloa, niin näkyy vähän, että pelloako se aatossa. Ja toki omalla vastuullahan se pitää aina näissä mennä, että. Mutta toivottaa, että se tulisi vaikka jo ensi talvessa, että se olisi ihan niinku
kuluttajillekin myynnissä se aine, että niin kuin ihan luvallista käytte. Onko se nyt luvallista? Kukki tekee päätöksessä. En neuvo tekemään mitään. Ja enpähän oville laittanut. Tuus on täys kannu. Juutkottaa sitä olla. Keksintönähän se on vanha jo, mutta se on harmi, että se ei ole niitä lupia ja hyväksyntöä suona. Mutta kai hyviä tuloksia on tullut tuolla ammattipuolella ja myös henkilöaattossa. Sehän se laatuanturi, jos sillä on, niin sehän se osaa sitten herjata, että se haistelee, että tämä nyt ei ole ihan samanlaista ainetta, vaikka se toimii ihan samalla tappoa. Mä näinpä tiedä. No ei siitä se enempää. Joo, tänään on ollut sinänsä ihan mukava päivä ollut. No mäihtähommi en tuossa päässyt, mutta tosiaan tämä korjaamolla kääntynyt nuorimman tytön kanssa käytiin. Ja aato jätettiin siihen ja käytiin sitten kaapassa kiertelemässä. Ja semmonen bluey hahmo piti tyttärelle ostaa. Ja mulla heti tuli mieleen, että AdBlue ihan tuon. Eli ei tässä passo itkeen näiden kanssa, että huumorilla mennään. Niin pitkälle kuin mahdollista. Kahvilassa siinä käytiin munkkikahvia ja mehua juomassa ja syömässä. Ja sitten siinä aikaa me pyörittiin korjaamo ootostilassa ja ihan oli mukava päivä. Mukava päivä. Puuhommia pitää jatkoa sitten varmaan niin huomenna. En minä muuten huomennakaan juovan niitä jatkamaan. No sitten perjantaina ja lauantaina ja sunnuntaina. Että hyvällä mallilla sillä on jo pölkkyjä melkoinen läjä, että vielä kun jonkun verran sua, niin sitten vähän ruppeen napsimaan kirveellä poikki niitä. Joo, piti äsken katolla käydä rumuamassa, kun viemärit mennään vähän niin kuin puluputella, tai ei puluputtele, vaan sillä vähän niin kuin olisi ilmansuonin kanssa, korvausilmansuonin kanssa ongelmia. Niin kävinpähän nyt vihdoin ja viimein tuo viemärin tuuletusputken aakin potkimassa, kun on sitä seurannut, että se näkyy jääkakkua tekevä ja kyllä hänellä melkein 0,5 metrin pituinen pökäle on putken päällä, että nyt vähän tuossa ruveta hengittelemään tuossa. Tämä talvi on ollut vähän tämmönen. Mutta seisokkaa nyt Mersu tässä tallissa ja mitä ajuja tullut, niin ajetaan sitten. Ja tässä on hyvä nyt pitää, kun ei hirveästi ajua oo. Itse on tosiaan lomalla ja emäntä ajellut sillä minun 203 vanhalla kunnon, no ei vanha kunnon, mutta Mersu nyt kuitenkin niin sillä työajut ja tätä nyt on vähän sijäistelty tässä, että ei nyt riäkätä ennen kuin tämä kunnossa on. Tuo 600 kilometriä kyllä riittää ihan hyvästi, että se on ensi viikolla se korjausaika ja eipä mulla tule hirvetä ajuja nyt kuitenkaan. Niin se mitä tarvii, niin ottaa tallista ja käy ajelemassa. Mutta toivottavasti, että Mersun AdBlue-ongelma suohaan nyt tuo vikaa kuntoon. Pitää sitten ensi talvena miettiä tosiaan, että jos tämä nyt vielä ensi talvena on. Kun vähänhän tässä on pistänyt miettimään, että no, olihan tämä jo ostaessa tiedossa, että AdBlue on tai suottaa olla yhtä helvettiä. Ja niinhän tuo mennessä vähän juilluilla nyt. Sinänsä se meni vähän, kun pakkaset pelasi hirmu hyvästi 30 kilo pakkasta ja aika vaan hurskutti toimia. Ja vähän hyvä olon tunne tuli siinä, että äijä on hyvä aatoma. Niin se sitten kostautui. Ei pitäisi tosiaan kiitellä milloinkaan. Pitää suusa kiinni. Mutta katsotaan sitä ensi talvena, että luirautettaako sinne sitä Defrostoa sitten tankkiin, että senähän sitten. Joo, ja sitä testerihommoa tuossa vähän kyselin ja miettin, että mikähän se olisi seuraava pekotin. Niin niitä X-tooliahan sillä on muutamakin ehdotellut ja niitä joskus videoita on katsellutkin ja niitä näkyy aika monella olevan niin käytössä. Ja varsinkin sitä se vitossarja, se D5S vai mikä se on, niin sitä vähän jo ajattelin, mutta siinä ei tainnut päästä kuin muutamaan niin ohjaa
yksikköön sillä käsiksi, että sitten sitä rupesin valikoimaan kahtomaan. Se 6 saattaisi olla ehkä viksumpi sitten. Siinä päässä on jo vähän niin kuin joka paikkaan käsiksi, että olisikohan se siinä sitten meikäläisen seuraava testeri. Kun on se hyvä testeri olla olemassa, niin ei tarvii aina tuonne pajalle sitten lähteä, jos pikkusen vikavaloja kilkuttelua, niin voi koettaa kuitata ja voi koettaa tonkin ja sitä, mikä sillä olisi vikana. Mutta pitää nyt katsoa. Jos siellä on tosiaan X-toli edustajia tai jotain, niin lähetä mulle semmonen, niin tehdään vilimi siitä. No ei tosiaan. Pitää tilata semmonen jo, kun aika on oikea. Ei nyt vielä tähän hätää. Maksetaan ensin Mersun korjauslaskut ja muut poikkeni. Niin. Katsotaan sitten. No tämmöistä tämä on Mersuin kanssa. Pitäis vanha Mersulla 123, niin siellä ei vikavaloja palaa eikä. No mä 124, niin ehkä vielä. Mutta sittenhän se alkaa, kun on noita 203 ja 211, mitä meilläkin on, niin onhan niissä ollut niitä kommervenkkiä, mutta kyllä tässä nyt on ollut. No eihän tässä nyt hirveetä ole ollut loppujen lopussa. Se yläväsleitkuu ja sitten se jäähyti nyt. Ajattelin, että vaihdetaan se nyt, kun se oloinen rupeaa olemaan, että se murskautuu ne muovit milloin vaan, niin onpahan sekin nyt laitettu. No toki tuo AdBlue-vaiva tuli heti sitten kanssa. Että niinhän ne monesti tulloo, että yksi vika tulloo, niin niitä tulloo sitten pötkössä lisää. Niin ja oishan tässä laittoa muutakin. Takaiskarit pitäisi vaihtoa, mutta vaihdetaan ne sitten kun lämpimät kelit tulloo, niin on mukavampi tässä tallissa laitella. Nehän nyt ei kummoset ole, kun vanhat pois ja uudet tilalle. Kulutustavaaratahan ne nekin on. Joo, vaan se testeri tosiaan hyvä, niin pääsis tässä jarruremonttia ja muuta tullut, tässä on se sähköinen käsijarru, niin sen saisi ajeltua sille. Pääsihän sitä tässäkin sinne huoltovalikoihin jollain konstilla, kun en vaan muista nyt tuossa miten se toimii. Niin saa ne vapautettua ja öljynvaihot merkata tai huoltovälit kuitata ja kaikki muut. Mutta katsotaan sitä sitten, kun testeri suohan, jos suohan, niin sen käyttöön sitten. Joo, mutta AdBlue-hommat on nyt sillä mallilla, että ensi viikolla pajalle ja laittavat sen putken ja Aato tulisi toivon mukaan kuntoon. Ja sittenhän ne toivon mukaan jo kevät rupeaa koittamaan. Ei ainakaan niitä pakkasvaivoja olisi niinkään. Toki pitäähän sen laitteen pelata kesälläkin, eihän siinä. Kun semmonen kerran on. Vaikka onhan se monen mielipide ja minun mielipide kanssa kyllä, että on niin höpökeksintö, että ei toista olekaan. Kusta pakoputke, voi herraisi. Mitähän lie insinöörin päässä liikkunut? Ei varmaan mitään. Varmaan just kuseilla ollut napero kourassa, niin päläkähtänä mieleen, että en tiedä, jos pannaan pakoputkeen, niin tätä sammoa ainetta, niin muolima pelastuu. No joo, se on semmoista. Mutta eipä siinä. Kun Mersu on kunnossa, niin katsotaan sitten Mersu-hommia tuossa, että onko ne kunnossa vai eikö ne ole. Puuhommia jatketaan tuossa ja katellaan mitä katellaan ensi kerran sitten. Eli tämmönen höpinä video tähän väliin. Ja edellinen video katselukertoja keränä minun videoilla ihan helkkari hyvästi. Tillojiakin on tullut tässä tuossa lisää. Kiitos kaikille ja tilatkehan kanava vois, että oot tilana ja katselkei vilimiä. Se avittaa aina kummasti eteenpäin tätä videohommelia. Jotta muuta oli mielessä, vaan en muista. Joo, minä lähden saunan lämmitykseen ja illan viettoon. Eiku hää.